Jos mä nyt ajattelen siitä niin kuin mun omasta jaksosta, niin mä toivoisin, että ihmiset lähtis katsomaan sitä ennakkoluulottomasti, seuraisi semmoisen kaverin päivää lounasta ja illallista, joka on niin kuin 35 vuotta tehnyt keikkoja, niin ja ottaa sen kuuntelis, mitä siinä sanotaan. Siinä on hauskaa ja sitten siinä on kyllä tosi surullista. Siinä on elämänne molemmat ääripäät. Että sen jälkeen varmaan ihmiset ymmärtää mua paljon enemmän. Mä saatan kuulostaa kyyniseltä, mutta mä en oo semmonen, mutta en mä oikeastaan odota mitään. Et sitä tulee, mitä on tullakseen. Ja mä oon joskus jo niin paljon odottanut ja joskus nuorempana, kun on levy tullut ulos, niin mä oon ruuvannut jo ruuveja seinään tai löynyt naulaa seinään tulevaa kultalevyä varten, mitä ei koskaan tullut. Ja sitten kun en mä odottanut mitään, niin sitten onkin tullut triplaplatinaa. Niin en mä enää odota. Se tulee, mikä on tullakseen. Koko uralta. Hups. Ja se täytyisi nyt heti sanoa. Kyllä jotenkin Turun Ruisrock 95. Laulettiin Tia Maria ja sitten Saku Koivu nousi mun kanssa lavalle laulaan sitä. Ja se oli niinku tavallaan yön toinen tuleminen. Silloin se niinku, mä tajusin, että yöyhtye nousee uudestaan pinnalle. Niin se oli kyllä iso päivä. Sellaista mekanomaanista rock-showta. No mä vähän katselin, että sieltä taitaa tulla vähän tilan ahtautta meille, mutta että yritetään selviytyä. Mutta toivottavasti siis tulisi väkeä. Katsoin, että se on torstain päivä, että haastava. No katsokaa sitä Voicea, katsokaa Vain elämää. Käykää meidän keikoilla ja olkaa ihmisiksi.